vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten... Hola, meillä se nimi on Jon Oloksi ja tervetuloa uuden videopari. Tämä video on perjantai kävelylenkki alkakoo. Joo, mä olen nyt tässä niin sanotulla oikotiellä menossa keskustaa. Joo. Päätin nyt aloittaa video, kun mä sain eilisen tunnin video ladattua YouTubeen. Joo. Ai että. Täällä on lämmin. Näin on. Kaunis kesäsää. Tänään on sitten yökävely. Lenkki. Toivottavasti on live tallella. Ei oo hukkunut mihinkään muuhun liven alle. Ensi olla aina ensi kun torstai aina tulee aika paljon mun omarina aiheisiin videoita. Liveitä tulee. Ja missä videoitakin. Joo. En tiedä kuinka paljon silloin ensi kun torstai illalla tulee liveitä. Mun Martina aiheisiin liveitä. Joo. Pieni perjantain lenkki. Näin on. Lähin menee heti lenkille, kun mä olen luonut yhden musiikkisoittolista YouTubeen. Joo. Mä olen tänään aika monta soittolista luonut YouTubeen. Et, joo. Tänään jatkuu vielä. Ehkä jos kerkee ja jaksaa. Joo. En tiedä mihin sitä mun lokaillaan, mutta lokaillaan niin kummiskin. Kuten ei mieli.
kaila. Joo. Nyt kysyttiin heille, että milloin mä saan sen vanhan puhelimen takaisin. No, vastaus on, että en tiedä. En tiedä, milloin tulee. Se tulee sitten, kun tulee. Se tulee sitten, kun tulee. Arvoisin, että heti kysytään, että milloin tulee. No en mä voi tietää. Korjauksesta aina kestää, kun ne uusi lasi tulee ja niin poispäin. Siinä menee oma aikansa, kun tulee. Mä toivon, että se tulisi ennen mun markkinoiksi, se puhelin. Mut aina voi toivoa. Et joo. Kyllä näin mäkin ajan ok puhelin, mutta kyllä se vanha on 100 kertaa parempi. Näin on. Joo. Tehdään nyt tästä jonkinlainen video. En mä jää koko matka videoi kummiskaan, mut et joo. Kai ei varmaan niin on jo somessa, et mä oon ollut tänä jo lenkillä. Mutta aion vielä mennä yökävelylle. Kun aina perjantaisin on ollut tapana. Tai siis tässä kuussa. Ja jatkossakin tulee tapa perjantaisilla. Yö kävelylle kesä kunniaksi. Joo. Ommas. Kaunis keli. Mälin aurinko saattaa paistaa, mutta mälinä ei. Joo, mulla on nyt nää nippis. Silmälaseja ei pitäisi taas varmaan käyttää. Joo. Näin on.
Joo. Nyt on perjantai. Ja muina markkinat vaan lähenee. Ja kovaa vauhtia. Joo. Hassu, nyt on taas viikonloppu. Jostain kumman syystä mua väsyttää vieläkin. Mut joo. Jaha, täällä on vähän siistitty nurmikkoo. Näin on. Pitäis varmaan käydä taas silmälaseja totutella niihin, että olis koko ajan mukana. Aina 9 on pojas. Ja laittaa aamusi päähän. Rasittavia, kun ei voi soittaa ovi noin pyöräkelloa. Meinasin jäädä ton jalle, kun ei voi pimputtaa kelloa. En koskaan tiedä, että milloin pyöräilijä tulee selästä, kun ei ne joku, ei älyä soittaa kelloa. Jos soittais, niin. Ihan sama. Ihan sama. Tehkö mitä tehkö? Sitten on turhaa valittaa, että sä jäi nahalas alle. Se on sen oma vika, jos ei soita kello. Sitten on pyöräkello. Ei se mun vika oo. Jos mä en edes tiedä, että tulee on pyöräilijä takana, kun ei kuulu siinä pyöräkello, niin se nyt se on oma vika. Jos kävelijä jää niinku pyörä alle, kun ei viitti pimputta sitä kello. Ei oo sen kävelijän vika, jos en tiedä, että tuleeko selästä pyöräilijää vai ei. Ja turha syyttää minua, jos mä olisin jäänyt alle. Sen takia, kun toinen ei viitti soittaa sitä kelloa.
Näin on. Jollakin jäänyt tankkiluukku auki. Siinä oli harvinainen näkö, kun tankkiluukku on jäänyt auki. Joku varmaan lähtenyt kiireesti ja unohtanut noin luukun auki. Mut joo. Joo. Täällä mennään kova vauhti ja... Ja. Joo. Katsotaan, jos mä näen takas ulos joku pieni kiva video. Joo. Että näin. Näin pois päin. Kyllä. Kyllä lähtee. Joo. Jaha, taas on ku kirppis jossain. Mut näin mua kirppikset kiinnosta.
Mut joo. Nähä on varma, kun mä tulen lenkillä, eli varma nähdään heti, kun lähden kotiin päin takaisin. Että joo. Sommaro. Ilo kanava. Hei!